No niin, kaikki oman elämänsä Jaakko Kolmoset, Sikke Sumarit ja Hans Välimäet. Tänään kokkaillaan vähän aamiaista ja tää tulee ehkä pikkasen epäortodoksisista aineksista. En ole siis ikinä nähnyt tätä, mutta tähän on ollut inspiraatiota tämän tyyppiseen reseptiin jo aikaisemmin ja suositus semmosesta perinteisestä jauhelihan mustikkasekoituksesta. Mutta tän aamun reseptin inspiraatio tuli eilen, kun selasin nettiä ja netissähän kaikki on totta. Ja kaikkea kannattaa kokeilla. Paitsi tietenkin on olemassa yksi klassikkovideo, johon liittyy kuppi ja kaksi naista. Mut kuitenkin sitä ei kannattaa kokeilla, eikä katsoa. Niin tähän reseptiin kuuluu jauhelihaa, joka on ruskistettu. Ruskistin jo etukäteen, koska huomasin, että tuo jauhelihan ruskistaminen on aika tylsää katsottavaa. Sitten kuuluu tosiaan banaania, jonka on myös pilkkonut jo valmiiksi. Se laitetaan tänne pannulle, jossa on ruskistettu jo jauheliha. Noin. Aletaan kypsytellä näitä. Mitään rasvaahan tähän ei tarvitse, koska oliko toi 10 vai 17 pinnanen nautan jauheliha, niin siitähän löytyy sitä rasvaa jo ihan riittävästi. Näitä pitäisi hetki aikaa tässä ruskistella. Ja nyt kun banaanit alkaa olla kypsiä, puhuin äsken paskaa. Banaaniahan ei ruskisteta, sitä kypsennetä ja näin nyt menee meillä kotikokeilla ja puoliammattilaisilla silloin tällöin sekaisin, mutta nyt kun ne alkaa olla valmiit, niin siirrytään leittauksen pariin. Tuolta aluksi jauhelihaa pohjalle. Noin. Sitten ehkä levysammuksiin. Banaania päälle. Noin. Yes. Sitten otetaan ihan tuoretta kaneelia. Ihan viimeisen päälle. Ei käytetä mitään maustehyllyllä 3 vuotta tekeytymässä ollutta. Vaan otetaan ihan tuoretta tavaraa ja viimeistellään annos sitten kaneelilla. Noin. En tiedä paljon pitää laittaa, mutta laitoin sitä sille, että alkoi tuoksua. Sitten ei muuta kuin maistamaan. Ja haluaisin korostaa, että en ole itse ikinä maistanut tätä, joten ilmeistä voidaan tulkita sitten aika paljon. Jumalauta. Siis videoilla, joilla tätä testattiin, niin oli varmaan aika samanlainen ilme. Silleen aluksi pieni hämmennys. Jonkun aikaa tuijotettiin. Sen jälkeen alettiin vetämään ääntä kohti. Koska jauhelihan voisi laittaa ihan pikkasen suolaa. Niin sitten tää olisi varmasti jäätävän hyvä. Tässä tosiaan tuo banaani tuo makeutta. Sitten tuo jauheliha. No se nyt maistuu jauhelihalta ja ne rokkaa yllättävän hyvin yhteen. Ja tuo kaneeli sitten. No se niinku. Se maistuu tuon banaanin kanssa todella hyvältä ja jauhelihankin kanssa hyvältä. Että tää on niinku yllättävän toimiva kombo. Kannattaa ottaa testiin.